Mulla on nyt kuulkaas kasattuna tähän 7 kappaletta näitä Ryobin akkuja. On aitoja, on feikkejä ja on huikea Valeinsinööri Edition. Eli nyt katsotaan, kuka näistä on kuka ja kuka jaksaa pisimpään ja kuka sitten vaan ei. Tämän yltiötieteellisen testikappaleena on tämä kuumailmapuhallin. Se valikoitu sen takia, että se imee aika paljon virtaa, niin tässä ei tarvitse ihan koko yötä näitä testailla, vaan voi olla, että pääsee joskus nukkumaankin. Akkurälläkkä olisi ollut ehkä toinen, mutta mä luulen, että tämä on vielä parempi kuin sillä niin kuin tyhjää pyörittää. Ja sitten taas jos sillä niin kuin työstää jotain, niin sitten tulee liikaa sitä vaihtelua siihen hommaan. Tämä hörppii aika lailla saman virtamäärän todennäköisesti koko ajan, niin se toimii tähän hommaan varmaan aika hyvin. Ja tämä kaveri on tosiaan valeinsinööri, ja jos sua nämä akkuhommat kiinnostaa, niin kanavalta löytyy sieltä vähän kauempaa näitä sitten enemmän. Siellä on testattu näitä ja rakenneltu, niin palaappa sinne tämän videon jälkeen, jos tykkäät. Laitetaan joku linkki vaikka sitten tuonne videon loppuun. Nyt aloitetaan siitä, että mä esittelen päivän taistelijat. Ensimmäisenä, pientäkin pienempi, 1,3 ampeeritunnin akku vuodelta 2016. Eikä siinä vielä kaikki, niitä löytyy myös toinen, myöskin 2016 vuodelta, eli aivan tuoreinta rautaa. Aitoakin aidompi 5 ampeeritunnin akku vuodelta 2017, jopa vuoden uudempi kuin tuo äskeinen pikkuakku. Ja toki, näitäkin löytyy toinenkin kappale. Ei ihan niin aito 5 ampeeritunnin feikkiakku. Väittää siis olevansa 5 ampeerituntia, ei todellakaan oo. Erittäinkin feikki 8 ampeeritunnin akku on omasta mielestään 8. Oikeasti ei todellakaan. Haastaja tai musta hevonen tai joku muu Valeinsi Edition akku. Sillä ei ole väliä mitä täällä kuorissa lukee, koska tää on kennotettu uusilla kennoilla. Pitäisi olla aika kova luu. Aloitetaanpa sitten kisa. Ensimmäisenä laitetaan ykkösversio 1,3 ampeeritunnin akusta tohon kiinni. Ja tämä nippuside on tässä sen takia, että tällä lukitaan sitten tämä nappi, että pysyy tämä puhallin käynnissä. Ja täällä on mulla ajastin, se laitetaan tuosta samalla hetkellä päälle, kun pistetään tämä masina käyntiin. Sitten mä askartelen tuohon ja sitten vaan odotellaan. No tuo pärjäsi jopa ehkä vähän paremmin, mitä mä odotin. Ei nyt ihan 5 minuuttia, mutta ei paljon toisinkaan, että ihan jees. Kokeillaan se toinen samanlainen. Toinen 1,3 originaali. Ei tämä tainnut jäädä aivan kauhean kauaksi siitä edellisestä, mikä oli kyllä mulle aika iso yllätys tämäkin, koska mä oon tänne pohjaan kirjoittanut, että dude, koska se laturi herjäsi tästä jotakin, kun mä tätä latasin, niin se vilkutteli siellä näitä molempia valoja vähän siihen malliin, että mä ajattelin, että täältä ei tule yhtään mitään, että tää on varmaan niin kuin aivan kuollut, mutta eipä ollutkaan. Tämähän oli vielä puolipätevä värkki. On se vähän lämmin ja ehkä tekisi mieli sanoa, että se on vähän epätasaisesti lämmin, että kun siellä joku kenno lämmin vähän enemmän kuin joku toinen. Mutta joo, tää voi olla ehkä tuleva avauskohde kenties. Otetaan seuraavana tää feikki 5 ampeeritunnin akku. Päälle 7 minuuttia, niin oli tämä nyt sentään kovempi kuin nuo 1,3, mutta tietysti jos tässä niin kuin 5 lupailtiin, niin voisi olettaakin, että se on aika paljon parempi, mutta eihän tämä ole mikään 5 ampeeritunnin akku, että voidaan katsoa sieltä, kerrotaan vähän sieltä aiemmalta videolta vaikka, että mikä tässä nyt sitten mahdollisesti se tämän oikea kapasiteetti mahtoi olla. Joo, 2 ampeerituntia jälleen kerran, se on eri kuin 5 ampeerituntia näin yhtäkkiä ajateltuna. Pikkasen uupuu nyt kyllä niin kuin kapasiteetista. Ja niin kuin sanottu, niin huomaa sen tästä painostakin aika selvästi. Tämähän on niin kuin tämmöinen, tuntuu lastenlelulta. Mutta verrataanpa nyt sitten vähän oikeampaan 5 ampeeritunnin akkuun seuraavaksi. No niin, tästä voisi Pemarimiehekin innostua, koska tämä on niin sanottu aito femma. Tulille. Heti aivan eri meininki tuossa äänessäkin, kun tuon pistää käyntiin. Tätä voi joutua hetken odottelemaan.
sellaiset 14,5 minuuttia sieltä. Nyt täytyy sanoa, että meinas tulee vähän aika jo pitkäksi. Mä tabletilla tuossa kameran takana vaan selailin nettiä, niin tuntui jo, että eihän tästä nyt tule loppua ollenkaan tästä touhusta, mutta tuli lopulta sitten. Mietin tuossa kyllä samalla, että en tiedä, onko tämä siinäkään mielessä reilu, että niin tästä äänestäkin tosiaan jo huomaa, että tämähän selvästikin niin paljon enemmän ottaa virtaa tuosta akusta, että siinä mielessä niin kuin tämä testi ei ehkä ole niin hyvä, koska jos tämä yhtä pienellä virralla ajaisi tätä laitetta, mitä vaikka toi feikkiakku, niin tämähän kestäisi todennäköisesti pitempään tämä alkuperäinen akku, että tämä ei ole nyt täysin virheetön tämä testi, pitäisi olla oikein joku tarkka mittaushomma, millä tätä katsottaisiin, mutta ehkä tämä nyt antaa kuitenkin riittävästi ajatuksia. Pistetään nyt vertailun vuoksi vielä tämä toinen todella vanha 5 amperitunnin Orkis-akku. Katsotaan, jaksaako saman verran mitä se toinenkin. Seuraavaksi meinaan laittaa tämän 8 amperitunnin feikki-akun. Sieltä taas show käyntiin. Hajoakohan tää mun puhalli tässä, kun täällä näin paljon testaillaan. Vähän hirvittää sekin, että onko sitä tarkoitettu aivan näin kovaan käyttöön. Ja tämän 2020 valmistettu, tästä on kyllä takuu ummessa. No ei nuo kovin kalliita onneksi ole, mutta ei vittisi silti rikkoa. Toi kuulostaa, että se alkaa nyt jo hyytyä. Mitä? Joopa joo. Tämähän oli mielenkiintoista. Onkohan niin, että toi BCM nyt pätkii Eli haisteleeko se, että nyt virrankulutus on liian kovaa ja nyt ei vehkeet kestä, niin se aina pätkii tuota virtaa sitten hetkeksi. Koska en mä usko, että tuo itse laite tuota tekee tai ne kennot, vaan kyllä se on nyt sitten se äly siellä, mikä toteaa, että nyt ei ole kaikki ei ole kunnossa. En voi hyvin. Että joko loppu kokonaan, mutta ei vielä. Ei haise vielä palaneelta. Vähän tuntuu, että piteneekö noi tauot koko ajan. Kyllä ne pitenee. Vaan kohta hajoaa kokonaan. Tai ainakin sammuu. Vielä lähti. Vielä lähti. Mutta oliko se siinä? Joo, vieläkin tuli. Kyllä. Jaksaa. Tätä aikaa ei kyllä lasketa kokonaan. Nämä on niin pienissä purskeissa enää toimii. Vielä. Joo, vielä. Kyllä se sieltä. Alkaa olla vähän koominen. On tässä kyllä periaatteessakin mahdollista, miten jos tämä on ylikuumentunut tämä itse laite, että se ei sen takia pelaa. Tämä pitää ehkä ajaa uudestaan vielä tämä testi, että saadaan varmuus. Otetaanpa sitten uusintautos vielä tällä 8 amperitunnin feikkiakulla, jos tämä nyt ei ruveisi pätkimään, kun tätä on vähän jäähdytelty välissä. Joopa joo, ei päästy edes 2 minuuttia. Sama pelleily alkoi taas, eli ei se ole tämän kuumenemisesta kiinni, vaan se on kerta kaikkiaan tuo akku on niin huono. Että on se kyllä mahtavaa, että 8 amperitunnin akkuna myydään tällaista ja se ei jaksa edes pyörittää tätä, että se ottaa niin paljon virtaa tämä vempain, että tämä rupeaa pätkimään sitten, ettei se sula koko akku sitten, niin no ei se ehkä sula, mutta siis tämä ei vaan pysty antamaan virtaa niin paljon, mitä tämmöisen tarvittaisiin. Eli aivan roskaa. No niin, nyt tästä taikuri selittää, että kuinka temppu tehtiin, eli mitä tuolta feikkiakun sisältä löytyy. Tämä on maksimissaan 4 amperituntia, todennäköisesti jos nuo tiedot pitää paikkansa. Todennäköisesti tosiaan kun nämä on käytetty ja jos on ja kun on, niin se on vielä vähän vähemmän. Eli tämä on joku 3,5-3,8 amperituntia tämä akku, eli alle puolet siitä, mitä täällä luvataan. Ehkä maksimissaan puolet siitä, mitä täällä luvataan, tämä 8 amperituntia. Niin. Ja nyt lopultakin oikein kunnon huipennus, eli Valency Edition akku. Onko tämä nyt sitten parempi kuin tuommoinen originaali 5 amperituntinen, niin se on kyllä jännä nähdä sitä, kun on vuodetkin aika paljon kuluttanut sitä originaalia, niin
voisiko tämmöinen tuoreella kennolla varustettu, mutta toisaalta kylläkin feikkiakun BMS:llä YMS-elektroniikalla varustettu akku, niin päihittää semmoisen orkiksen. Sepä selviää nyt. No nyt tuli kyllä sellaiset lukemat, että pyyhittiin kyllä aivan täysin pöytä puhtaaksi tässä kohtaa. Että en mä ole kyllä huomannut niin tässä mun normikäytössä, että tämä olisi niin näin paljon kovempi akku verrattuna nyt sitten vaikka näihin vanhoihin Orkkis 5 amperitunnin akkuihin, mutta tämä on muuten aika lämmin. Aika lämmin täältä pohjasta. Tämä joutuu tietysti vääntämään hommia tosi kauan, niin kyllä se alkaa sitten tuntua. Tämäkin kyllä napsaa siihen malliin, että lämmin tuli tuollekin, pitää antaa jäähtyä nyt välillä. Mutta se oli mielenkiintoista, että tämä ei niinku selvästikään toi halvan feikkiä, kun se elektroniikka ei nyt haitannut tätä hommaa, eli se ei nyt tökkinyt vastaan millään lailla, vaan kun sinne vaan sai nuo hyvät kennot, niin sehän pelitti tosi hienosti, että niinku sinänsä lupaa ihan hyvää, jos haluaa tämmöisiä rakentaa, että hankkii näitä feikkiakkuja, käyttää ne kennot sitten jossakin muussa, yhdistää niistä vaikka jotakin feikki-akkuja, sitten vähän isompia, ja jos haluaa sitten hyvillä kennoilla tehdä näistä rungoista ja elektroniikasta sitten hyviä feikkiakkuja, niin se onnistuu näköjään tosi hyvin kyllä. Ei mitään ongelmaa. Ainakaan tässä tapauksessa. Mutta otetaanpa tuloskatsaus tähän sitten vielä. No niin, sitten on yhteenvedon aika, että miten nämä nyt pärjäs nämä akut sitten. Eli ne ensimmäiset pienet 1,6 amperitunnin akut, niin se oli sen reilu 4 minuuttia, mitä ne molemmat pääsi. Aika lähelle meni toisiaan ihan muutaman sekunnin sisään, että lopulta sekin, missä luki Dirt, mitä luulin kuolleeksi, niin se suoriutui oikeastaan aivan yhtä hyvin. No sitten se 5 amperitunnin feikkiakku, minkä tietysti olisi pitänyt olla niin kuin todella iso hyppäys noihin edellisiin verrattuna, niin reilu 7 minuuttia. Ei ollut kovin häävinen suoritus kyllä niin kuin suhteessa, eli sehän nyt tietenkään ei oikeasti ole 5 amperituntia, että se siinä se perimmäinen syy on, ja eikä ne kennokkaan varmaan aivan parhaita siellä ole. Mutta sitten kun hypätään sinne aitoihin Ryobin 5 amperitunnin akkuihin, niin siellä mennään 14,5 ja toinen meni yli 15 minuutinkin, että nuo on sitten jo aivan eri tason lukemia kyllä, että vertaa nyt sitten mihinkä vaan noihin aikaisempiin, niin voi todeta, että tuommoisella jo oikeasti tekeekin jotain. Mikä oli ehkä se suurin yllätys, niin se 8 amperitunnin feikkiakku ei jaksanut edes pyörittää sitä kuumailmapuhallinta muuta kuin ihan semmoisia lyhyitä pätkiä kerrallaan ja rupesi sitten napsuttelemaan siinä, niin sille ei nyt sitten tulosta käytännössä saatu. Olisi pitänyt olla joku vähemmän virtaa kuluttava juttu varmaan, milloin olisi testattu, että olisi saatu sitten sillekin joku vertailuluku. Mutta kyllä mä silläkin jotain juttuja on tehnyt, että vaikka ei se tuohon sovellu, niin voi sillä vaikka porata sitten tai jotain. No, kaikista kovimpana oli toi tietysti Valency Edition. Oli kiva nähdä, että se toimii selvästi parhaiten näistä, kun siinä tietysti on niin kuin, suurin kapasiteetti, 5.2. Katoin tuolta, että sen verran siinä oli. Ja tietysti sitten se, että siinä on tuoreimmat kennot myöskin näistä, niin eihän se ole reilu vertailu noihin aitoihin siinä mielessä, että niistä nyt väkisinkin on kapasiteetti jo laskenut, kun ne on tuolta vuosien takaa sitten. Mutta joka tapauksessa niin hyvä tulos sillä itse kennotetulla akulla, eli se on ihan järkevää hommaa niin tehdä. No sitten otetaan vielä tämmöinen vertailu, että paljonko nyt sitten tuli minuutteja ja sekunteja per amperitunti, eli tavallaan nyt semmoinen niin kuin tehokkuusmittaus sitten vielä, niin noi pienimmät akut tuossa, tuollainen 240 vähän reilu per amperitunti tuli niistä kuumailmapuhaltimen hönkimistä. Toi feikkiakun, toi 127 on toki selvästi jumbo-tulos, mutta tässä on verrattu nyt siihen, mitä on ilmoitettu, eli tuohon 5 amperituntiin, kun ihan täyttä varmuutta ei siitä kapasiteetista ole, niin oikeasti se tavallaan on parempi, jos me tiedettäisiin se tarkka niin kapasiteetti sille. Aito Ryobi, 2 minuuttia 53 sekuntia on hyvä tulos per amperitunti. Se on pikkasen parempi näköjään noissa isommissa versus sitten nuo pienemmät akut. Kaikista parhaimman täräytti sitten Valency Edition akku, eli selvästi mentiin tuonne jo lähelle 3,5 minuuttia per amperitunti. Tässäkin sanotaan jälleen, että ne tuoreet kennot varmaan auttaa tuossa aika paljon, että jos olisi ihan uusi tuommoinen Ryobin akku 5 amperituntinen tuossa rinnalla, niin en tiedä tulisiko kovinkaan paljon poikkeamaan sitten niin kuin noitten välillä. Et se nyt on kiinni sitten tosiaan siitä, että minkälaisia on ne aidon sisällä olevat kennot versus nämä, mitä mä sitten tilasin tuohon, jotka oli kyllä laadukkaita Sonyn kennoja. Mutta mitä tästä kaikesta nyt opittiin? No opittiin ainakin se, että
Ei kannata välttämättä ostaa niitä feikkiakkuja, jos haluaa hyviä akkuja. Ei ollut varmaan kovin suuri yllätys kovinkaan monelle. Opittiin myös, että se kennottaminen on ihan järkevää. Niistä feikkiakuistakin ainakin tässä tapauksessa sai tehtyä hyvän akun, kun sen kennotti. Sillä saa tosi hyviä tuloksia aikaan. Mä opin sen, että menee tosi kauan, kun näitä testejä tekee, niin kun noista minuuttimääristä voi päätellä ja kaikesta. Että niin ei tämä tullut ihan noin vaan tuosta vaan napsauttamalla, kun jokaista piti erikseen tuossa huudattaa sitten. Ja tärkein oppi tästä oli tietenkin se, että valeinsinöörin kanava kannattaa laittaa tilaukseen, jos tykkää tämän tyylisestä sisällöstä. Niin näemmepä sitten varmuudella joskus toistekin. Elikkä morjesta.